herra zombi. Kun et parempaa tiimillä sitä löydy. Oot sä joku mestaritaiteilija? On mestari Minecraftissa. Niin. Paljon parempi kuin sinä. Ja sun tyhmät lusikkas. Mä oon pelannutkin pidempään kuin sinä. Heart Attack tehdään sen pappa, joka saa sydän kohtauksia. Mä pelasin Minecraftia ennen kuin se oli coolia. Mä teen sen jätkä, joka saa sydänkohtausta. No tee vaan, mä teen sit eri värisiä sydämiä. Katsotaan, jos niistä tulee jotain. Sä tulet yllättymään, kun sä näet tän. No niin. Kyllä mä nyt sanoin, että mulla on taitoja Minecraftissa. Se, mitä mä oon oppinut Build Battlesta on se, että niinku, jos sä teet sen aiheen suoraan, niin se on niin tylsä, että se ei ikin voita. Se pitää olla jotain niinku, joka liittyy siihen aiheeseen. No sydän vaikka joka strippaa, niin se voittaa. Siinä on voittaa aineesta. Helvetti, sulla on tiellä se. Miten on tiellä? Mä aloitin ensin tää. Musta tuntuu, että mikä hito on? Norsu. Roikkuvaa. Heti arvostelematta. Mikä helvetin roikkuva peli. Sekö tästä tulee ensimmäisen mieleen? Mä voin jatkaa tän tekemistä, täällä tää niin huono. Täältä Jalmari, Kalmari. Nenä on aika juutalaisen nenä. Mikä helvetin juutalaisen? Kaunis. Onko se kyllä, sillä on vähän litteen päällä. Sun kumikko. Se on isältä periytyy. Onks tää siis se sydänkohtaus, minkä se saa? On. Tää on tietenkin legendari, tietenkin. Tää nyt, se antaa sydämen pikkutytölle ja... Tää on vähän joku pedofiili. Ei. Kawaii sydän. Tämmönen niinku, että jos vaikka sydän strippaa, niin se oikeesti niinku vaikka paskalla sydän, tai no niin. Kuitenkin, niin se on silti niinku, se on silloin niinku hauska. Silloin se voittaa. Minecraftin ruokapisteet ja heltit. Ainakin me päättiin paremmaksi kuin... Mut siis mun mielestä... 10 sijaa, hei, se nyt on se parempi kuin se. Laitetaanko tässä nyt purkki? Tai olisiko se tässä? Oisko se tässä? Joo. Tää. Ja. Tuo yskäsy piti sitten tehdä loppuun. Mulla on oikeesti yskä. Joo, mä uskon.